Älä ole idiootti, ole mukava. Asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa neljä. Ostan asuntoja tiistai ja audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Hali Hulu. Asuntosijoittamisen lumipallo kirjan voi tilata asuntosijoituskirja.fi sivustolta. Tämä on alun perin Ostan asuntoja blogin puolella 10.10.2021 julkaistu kirjoitus. Peräkkäisinä sunnuntaina 14. ja 21.5.2023 julkaisin pitkän tauon jälkeen uuden, uuden 12. ja 13. kirjoituksen tähän samaan sarjaan. Ne käsitteli sitä, kumpi tarjoaa ensin. 28.5.2023 julkaisin 14 kirjoituksen, joka käsitteli edellisten kahden kirjoituksen erityissegmenttiä otsikolla Mävettäisikö tarjota nolla euroa uudisasunnosta. Siinä pohdittiin tätä akuuttia käytännön esimerkkiä eri puolilta ja havainnollistetaan muutamia neuvottelutaitojen teorioita konkreettisemmin. Olen saanut jo useamman kommentin, että kuvittelin, että tämä nollalla eurolla ostaminen oli täysin mielikuvituksellinen tilanne, kunnes eilen sai lukea uutisia sosiaalisesta mediasta tai talousmediasta, että Helsingin jatkasaaresta jostain isosta rakennuksesta oli tehty kaupat yhden euron hinnalla. Tämä ei tarkoita suinkaan sitä, että näitä alkaisi tipahteleen jokaisen syliin vaivaksasti, vaan tarkoittaa vaan sitä, että näitä asioita kannattaa opiskella, pohtia, jotta on valmiina, jos semmoinen tulee vastaan. Vuokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista. Ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVVn ammattilaiselle. OVV-kokonaispalvelu on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, paikallinen OVVn toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV-vuokravälityspalvelu on oikea vaihtoehto. Lisätietoa OVV.com. Älä ole idiootti, ole mukava. Asuntosijoittajan neuvottelutaitoja osa 4 kautta X. Neuvotteluja käy ihmiset ja ihmiset haluaa hyvää toisille ihmisille, joista pitävät. Kun on aika tehdä päätöksiä, vaaka usein kallistuu mukavan ihmisen hyväksi. Tämän taidon kehittyminen ei edellytä eikä todennäköisesti onnistu luontaisia teeskentelemistaitoja teskente omaamalla ja niitä kehittämällä. Sen sijaan luontainen taito pitää muista ihmisistä on hyvä lähtökohta kehittää tätä neuvottelutaitoa. Tämä neuvottelutaito tarkoittaa sitä, että saavutetaan toisen osapuolen kanssa jonkinlainen yhteys, kiinnostus toiseen ihmisenä, jonka perustalle rakentaa luottamusta. Ole rehellinen itsellesi. Jos tätä taitoa haluaa kehittää, pitää avata mielensä sille, että kenties ei ole täydellinen, vaikka ei ilmiselvä idiootti olisikaan. Mikäli vilpittömästi haluaa kehittyä tällä osa-alueella, tarkkailee itseään kuinka usein ja millä tavoilla saa kanssa ihmiset vaivautumaan tai kiemurtelemaan. Mulla on kehittämiskohteena ollut pitkään se, että malttaisin pitää suuni kiinni kaikesta politiikkaan ja yhteiskunnallisiin asioihin liittyvästä. Melkein puolet suomalaisista ei käy äänestämässä eikä heitä voisi vähempää kiinnostaa asuntosijoittajan tai yrittäjän maailman parantaminen. Toinen puolisko, joka käy äänestämässä, ei suinkaan itsestään selvästi katso yhteiskunnallisia asioita sijoittajan, yksityisen vuokranantajan, pääomatuloverotuksen tai yrittäjän ensimmäisen työntekijän palkkaamisen helppouden tai vaikeuden kannalta. Näitä asioita ajavia puolueita tai päättäjiä on vielä vaikeampi löytää kuin kassavirtapositiivisia sijoitusasuntoja kasvukeskuksissa, joten neuvotteluissa kannattaa olla näistä asioista hiljaa ja kuunnella, olisiko toisella osapuolella sattumalta samansuuntaisia ajatuksia ja vasta sitten hakea niistä yhtymäkohtia. Mitä suurempi eko, sitä suuremmalla todennäköisyydellä siitä on haittaa neuvotteluissa. Mitä aidommin on neuvotteluissa läsnä keskittymättä kertomaan omasta erinomaisuudestaan rahallisten saavutusten ja ajatusten saralla, sitä paremmissa asemissa on saavuttaa neuvotteluissa tuloksia, jotka auttavat etenemään kohti omia tavoitteita. Toinen oma kehittämiskohteeni on loputon intoni puhua kaikesta asuntosijoittamiseen ja vuokraustoimintaan liittyvästä, jolloin helposti unohdan ajan kulun. Ei ole itsestään selvää, että se toinen osapuoli haluaa kuunnella mun juttuja. Neuvottelutilanteessa riittäisi mainiosti, että toiselle osapuolelle tulee aidosti selväksi, että olen intohimoni parissa. Hän on myymässä kohdettaa minulle ja voi ärsyyntyä siitä, että parkkiaika kuluu loppuun ja neuvottelujen päättämisen sijaan pitääkin käydä kiertämässä parkkikiakkoa tai ostamassa lisäaikaa. Etukäteen valmistautumisen lisäosa. Kirjoitussarjan osassa kaksi käsiteltiin etukäteen valmistautumista. Siinä kootaan tietoa asuntomarkkinoista, sijoituskohteesta ja myyjästä, Myyjään liittyvää tietoa pyritään keräämään siksi, että ymmärtäisi mahdollisimman hyvin myyjän motivaatiota myydä. Taustalta löytyy kenties joitain stressitekijöitä. Osana tätä selvitystyötä kannattaa huomioida, löytyisikö tietoa jostain myyjän kanssa yhteisestä intressistä, josta pystyisi puhumaan luontevalla tavalla. Itse olen asunut Tampereella, Helsingissä, Tukholmassa, Dublinissa, Saksassa, Sveitsissä, Taimassa sekä lapsena ostanut vähän heiniä seipäille, erotan vehnä ja kaudan toisistaan sekä tiedän miltä lehmän kieli tuntuu iholla. Näistä voi ammentaa yhteistä kokemuspiiriä valtaosan kanssa vaikkapa miettimällä muutamia kysymyksiä, joilla voi selvittää yhteisiä intressiaiheita. Älä ole huono vuokranantaja. Meillä yksityisillä vuokranantajilla on yksi merinomainen kanava konkreettisesti havainnoida, minkälaisista vuokranantajista hyvät vuokralaiskandidaatit voisivat pitää ja muuttua hyviksi pitkäaikaisiksi vuokralaisiksi. Tämä kanava on Facebookissa oleva vuokranantajapalsta. Siellä pystyy helposti keskusteluja seuraamalla tulemaan johtopäätökseen, että on olemassa hyviä, huonoja ja muutamia hyvin huonoja vuokranantajia. Tämän kirjoituksen neuvottelutaidon kehittämisestä kiinnostunut voi käyttää palstaa hyödyksi vaikkapa seuraavasti. Ajattele, että olisit hakemassa itsellesi hyvän vuokranantajan tarjoamaa hyvää vuokrakotia rehdisti laaditulla vuokrasopimuksella. Käy tämä ajatus mielessä lukemassa palstan kysymyksiä ja niihin esitettyjä kommentteja. Pyrit tunnistamaan niistä keskustelijoita, jotka tuntuvat ihmisinä sellaisilta, että voisit tykätä heistä. Listaa tekijöitä, jotka herättävät näitä tuntemuksia. Listaa rinnalla tekijöitä, jotka herättävät ajatuksia, miksi joku keskustelija ei herätä positiivisia tuntemuksia, eli sellaisia tuntemuksia, että voisit kuvitella syven, syvemmän yhteyden syntymistä. Tämän Älä ole idiootti, ole miellyttävä. Taidon opettelu tuntuu mielekkäämmältä, kun huomaa, että kyse on ihan tavallisista asioista. Samalla huomaa, että kehittymällä paremmaksi vuokranantajaksi voi löytää parempia vuokralaisia. Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatkon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatkon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantaja verkkopalvelu flatko.fi. Epäaidolle, mutta vilpittömälle maloittelijalle harjoittelu auttaa aina. Tästä aiheesta on kirjoitettu kokonaisia kirjoja analyyttinen insinöörimieli, omani, voi oppia näistä kirjoista Litanian kysymysrepliikkejä, joiden avulla äkkiä kysytään lapsista, harrastuksista ja päivän polttavasta keskustelun aiheesta kysymykset, jotta päästään nopeasti asiaan. Tällöin syntyy helposti epäaito kuva. Mikäli taustalla on edes ripaus aitoa mielenkiintoa kuulla neuvotteluosapuolen vastauksia näihin kysymyksiin, Omia taitoja pystyy kyllä ajan kanssa kehittämään siten, että neuvotteluosapuolikin myös huomaa tällaisen aitouden. Siitä syntyy ne joskus neuvotteluissa merkittävät ja ratkaisevat henkilötasolla kohtaavat kemialliset yhdisteet, joilla voi olla merkitystä neuvottelujen lopputuloksen kannalta. Tämä taito auttaa sekä sijoitusasuntokaupoista että vuokrasuhteesta neuvotellessa. Kirjoitukseen lisäyksenä pari huomioita nykyisestä markkinatilanteesta. Yhteiskunnallisen keskustelun tasolla on helppo heittää yleistyksiä siitä, kuka missäkin asiassa ja milloin on minkälainen törppö. Tästä saa päivittäin kädestä pitäen opetusta eri puolueiden kansanedustajalta EU-parlamenttia myöten. Juuri nyt käydään hallitusneuvotteluja, eikä voi olla tulematta siihen tulokseen, että oppositio puolella, vaalien häviäjien puolella, on kyllä runsaasti tosi surkeita häviäjiä. Kun olet neuvottelemassa asuntosijoituskohteesta, unohda nämä kaikki käyttäytymismallit ja ideologiat. Erityisen tärkeää tämä on muistaa, jos vastapuolella on stressistä motivoitunut myyjä. Hän ei kaipaa kipeässä kyljessä olevaan veitseen lisäkäännöksiä, vaan kuuntelijaa, joka ymmärtää ja yrittää tuoda ratkaisua stressiä aiheuttavaan ongelmaan. Älä myöskään kommentoi myyjän huonoa remonttijälkeä tai värimakua tai ilmiselviä merkkejä siitä, kuinka taloyhtiötä on huonosti hoidettu. Jätä sivuun moitteet myyjän liian suuresta riskinotosta tai velkavivun käytöstä myyjä kyllä tietää ne jo itse. Tässä markkinatilanteessa yhä useampi myyjä on ymmärtänyt peruslähtökohdan, että kilpaa tarjouksia nostavia ostajia ei välttämättä ole tällä hetkellä tarjolla. Niin moraalisaarnan sijaan myyjälle voi aina heittää kysymyksen tyyliin, että millä kauppahinnalla myyjä itse näkisi kohteen toimivan sijoituksena, jos saatava rahoitus on vaikka 6 prosentin tasolla ja laina-aikakin on pankin toimesta juuri lyhentynyt. Jokainen osakeyhtiön taseeseen sijoitusasuntoja velkavivulla nostava ymmärtää, että laina-aikoja ja maksuaikatauluja on tiukennettu. Muista myös myyjän rahoitus yhtenä osana kauppaa, eli kaupan ehdot tulee siihen kauppahinnan rinnalle. Koodilla kotimatka saat 30 prosenttia alennusta asuntosijoittamisen lumipalloefekti kirjasta. Tilauspaikka on asuntosijoituskirja.fi. Kirja on vuokratuloista verovähennyskelpoinen kuulu. Viikon päästä jatketaan. Morjesta, morjesta.